Moikka! Me on pitkästä aikaa Suomessa, joten mulla on täällä Noora eli Uosu. Kumpi se oot? Uosu. Uosu, okei, sä oot Uosu. Koska sä kutsut mua Uosuksi, niin mä olen Uosu. Mä ajattelin, että jos sä haluat jonkun internet alter egon, tai siis eli mulla on täällä seurana Uosu. Ja me ajateltiin tehdä, tai tehtiin itse asiassa jo Whisper Challenge, joka oli todella challenging. Eli jos et oo vielä Whisper Challengea nähnyt, niin se tarkoittaa siis sitä, että toinen meistä pistää kuulokkeet korville ja kuuntelee ihan törkeän kovaa musiikkia ja kuuroutuu, ja toinen yrittää sit sanoa jotain lausetta tälle toiselle henkilölle. Ja tän haasteen on vissiin alun perin kehittänyt Joe Sugg, jos en ihan väärin muista, ehkä. Joskus varmaan miljoona vuotta sitten niin. Me tullaan niin oikeesti tässä niin jäljessä. Musta tuntuu, että joka ikinen ihminen tietää, mikä on whiskaushaaste. Mut se pitää sanoa, koska no, jos joku ei tiedä. Et sano silleen, ja nyt videoon. No emme voi sanoa videoon. Kuulostaa tyhmää. Näytetään nyt vaan se video. Noniin. No niin, eiköhän mennä videoon. Ei uutistenlukija. Yli-innokas uutistenlukija. Ei ne on näin. Siinä on pöytä. Kun pitää olla paperi, sit on niiden kanssa. Ja videon. Voi hitto. Nyt lähtee. Onks nää hyvin? Mulla ei oo semmosia biisejä, kun ne on kaikki jotain niinku Harri Helenaa. Koulun soijaruuat olivat traumaattinen kokemus. Koulun soijaruuat olivat Koulusaippuasta. Koulun soijaruuat. Joulukuussa. Koulun soijaruuat. Koulun suojelu. Luonnonsuojelu. Soijaruuat. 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 Okei. Caitlyn Jenner oli vuoden googlatuin naisjulkis. En minä kuule! Ei sun mullekaan kuuluu. Hyvinvointini Uusi vuosi on liian usein vaakalaudalla. oli kusi. Hyvinvointini on liian usein vaakalaudalla. Odotatko? Oletko? Odotatko? Luitko? Odotatko? Ostitko? En ostanut. Odotatko? Kuuletko? Odotatko innolla Roope Salmisen ja koirien keikkaa Tapanin päivänä? Roope Salmisen Opiskele! Roope Salmisen ja koirien keikkaa Tapanin Ja koirien päivänä. ja Roope Salmisen ja koirien keikkaa Tapanin päivänä. Tapanin päivänä. Yes! Sieltä Kyllä! se tuli. Odotan. Wow, clap your hands. Clap your hands. Odotan edelleen minun paperimassa-miestäni. Heliumpallo. Minun paperimassa-miestäni. Pirua paperin pissassa. Paperimassa-miestäni. Paperimattomiestä. Paperimassa-miestäni. Paperipassimiestä. Massa. Passia. Paperimassa. Massa. Paperipassi. Massa. Paskaa. Paperimassa. Paperimassia. Paperimassa. Paperimassa. Miestäni. Paperimassa persettä. I am still waiting for my paper mache. Punaiset karkit on aina pussin parhaita. Alkkarit. Halit. Karkit. Halut. Karkioita. Punaiset. Karkit. Karkit. Karit. Kadit ovat Aina. aina musta makkara. Parhaita. Naamalla. Hitto, tää on kova. Rabbit kantavat muovikasseissa. Kattava puhevika. Rabbit kantavat Kampin kattava puhevika. Herran pieksut. Rabbit kantavat Rattijuopot. kantavat muovikasseissa. Mikä on muovikasseissa on? Jotain. Synagoga. Synkkää kohtaloa. Sä oot sä. Ja minä oon Antti Tuisku. Hiljainen kohta. Miksi mä en tajunnut tätä heti? Oota, hiljainen kohta. Harva tietää mikä on kippunen Alle viinemakkara. Harva tietää. Alvi. Harva. Arvaa. Harva. Aivan.
Laiva. Mikä on kippuranenä vene? Mikä on simppukanelinikä? Arva. Arvaa. Arvaa. Se vaikka näin. Harva. 10. Harva. 11. Arvaa. Arva tietää mikä on kippuranenä venäjäksi. Kurnosi. Ainoa mitä opin Venäjän tunneilla. Kuinka monen vuoden? Mikä varmaan 6. Näitkö jo ruumiin, jonka piilotin vaatekaappiisi? Kampissa. Näitkö jo ruumiin, jonka piilotin Kuumis. vaatekaappiisi? Joku on kuumis. Ruumis on kuumis. Ei. Hannes kulkee, kunnes halkee. Alice tulee uudestaan. Hannes kulkee. Alias kuulee. Hannes kulkee. Hannes kulkee. Kunnes halkee. Uudestaan. Hannes kulkee. Hannes kulkee. Kunnes halkee. Luumäelle. Kunnes. Urheasti. Hannes kulkee. Hannes kulkee urheasti. Kunnes halkee. Urheiluhallille. Kunnes halkee. Kunnes halkee. Floridalainen broileri. Minulle. Pian Pikachu. Pian näemme taas koirat. Pika. Ei! Pian näemme taas koirat lavalla. Pieneläinklinikka. Ei. Kissavideot on internetin parasta antia. Parasta Mikä antia. tää on joku sihisenkö hississä? Kissa. Kissavideot. Kissa. Video. Vihaa. Kikisee. Kissa viru. Kissaparka. Oi ei. Viihto. Video. Video. Ethän sä sano video ollenkaan. Sanoin Anne koko ajan. Sä sanot vinau. Tahtoisin vain syödä ananasta. Tahtoisin vaan halata sua. Tahtoisin vain syödä ananasta. Tahtoisin vain huutaa alasti. Se oli Tahtoisin vain syödä ananasta. sua Ananas. syödä alasti. Ananasta. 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 Tahtoisin vain ananasta. Syödä. Me ei kyllä katsota pisteitä tässä. Ei. Peukuttakaa tätä videota. Minulla laskee Peukuttakaa tätä videota ja tilatkaa mun kanava, please. mukava asia. Mukava. Mun kanava. Mun kanava. Mun kanava. Oh. Peukuttakaa Peukuta tätä videota. ja tilatkaa Ja mun kanava. tilaa mun kanava. Kyllä. Ton kanava. Voi tonkin kanavan tilata, mutta siellä ei kyllä ole mitään vielä. Se oli Kiitos intensiivistä. Se oli kamalaa. Ai, ja mun jalat on niin... Se oli aivan... Sitten vielä tää kiusallinen osuus. Joo. Siis mä katon koko ajan, että katsot ruutuun, mun pitäis katsoa Totta kameraa. muuten. Se on tosi häiritsevää. Se on Niin vissiin katton kertaakaan Joo, tohon. aina on se. Hei! Niin. Miltä minä näytän? Mä oon niin valaistunut. Anteeksi, juon nyt vettä. Klikatkaa mun naamaa. Pitääkö sun naamaa klikata? Ei todellakaan, on vaan pettymys, kun siellä ei ole mitään. Miksi mä sanoin mä? Miksi mä sanoin taas mä? Mun pitää sanoa mie. Minusta tuntuu, että mikin sanoin mä. Miksi mä sanotaan mä? Onks muiden videot kans tällaista? Niinku, tässä on vissiin jo puoli tuntia tällaista kamalaa sontaa. Kiitti, hei kiitti. Pitääkö meidän tehdä joku loppupuhe vielä? Koska tää oli alkupuhe. No. Ei.